Ja nyt on kesäkuu 2024. Meillä on tällä hetkellä 12 kohdetta Airbnbissä ja uusia kohteita on tulossa ensi kaudelle aiheessa. Eli mulla tuli työuupumus. Mä olin niin tunnollinen ja semmonen halusin menestyä. Nyt kun miettii, niin on silleen, että no ei mulla ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin olla yrittäjä. Moi, mun nimi on Laura ja mä täytän tänä vuonna 30 vuotta. Mä oon ollut aina koulussa semmonen suorittajatyyppi. Mä oon käynyt sen perinteisen kouluputken aina peruskoulusta lukioon ja yliopistoon asti. Mä en oo ollut ehkä se kaikista tunnollisin ja hiljaisin tyyppi siellä luokassa, mutta mä oon jo nuoresta pitäen huomannut sen, että kuinka täällä koulujärjestelmässä oikein pärjätään. No, mulla ei ollut koskaan mitään semmoista toiveammattia niin kuin peruskoulussa tai lukiossa. Ja mä olin ehkä vähän kateellinenkin ihmisille, joilla oli joku selkeä visio, mitä ne haluaa tehdä. Eikä meillä missään koulupolun varrella kukaan opettaja oikeastaan kannustanut yrittäjyyteen, eikä edes näyttänyt, että se voisi olla mikään vaihtoehto. No, mä sitten ajauduin pienien mutkien kautta opettajan koulutukseen, eli mä opiskelin luokanopettajaksi yliopistossa. Ja se sopi mulle hyvin, koska mä tulen hyvin toimeen erilaisten ihmisten kanssa, mä oon sosiaalinen, mä oon tasaisen hyvä monessa asiassa, mutta en mikään huippu missään erityisessä. Joten se oli selkeä ja helppo ala mulle, koska siinä pystyi hyödyntämään monia mun vahvuuksia. No, mä aloitin työskentelemään opintojen ohella jo lukioiässä. Elikkä mä oon ollut se tyyppi, joka on jo lukiosta asti tehnyt opintoja sekä töitä. Ja tää homma jatkui tietenkin sitten myös yliopistossa. Ja sitten kun mä olin, tai oikeastaan ennen kuin mä olin valmistunut, niin mä sitten pääsin oman alan töihin ja sain hyviä sijaisuuksia ja pidempiä sijaisuuksia pikkuhiljaa. Ja sitten se oli, kun mulla oli ensimmäinen semmoinen vähän pidempi pätkä. En ollut vakituinen, mutta olin tämmöisessä pidemmässä sijaisuudessa, se klassinen, mitä tapahtuu suorittajalle jossain vaiheessa. Eli mulla tuli työuupumus. Mä olin niin tunnollinen ja semmonen halusin menestyä, halusin hoitaa asiat hyvin. Se on näkynyt koko sen mun koulupolun ajan, että mulla on ollut semmoinen tarve tulla hyväksytyksi sen oman suorittamisen ja menestymisen ja sen kunnianhimon kautta. No, mä löysin itteni siitä tilanteesta, että mulla tuli seinä vastaan ja työuupumus aiheutti mulle mielenterveyshaasteita, muun muassa paniikkihäiriötä ja ahdistuneisuushäiriötä, joista mä edelleen itse asiassa tänä päivänäkin vielä osan haasteiden kanssa kamppailen. Eli keho kyllä selvästi näytti mulle sen, että nyt sä et voi enää jatkaa tätä tietä. Mä kyllä tykkäsin opettajan työstä. Mä tykkään auttaa ihmisiä. Mä tykkään siitä, että mä voin auttaa ja olla tukena ihmisille. Ja sitähän se pääsääntöisesti se opettajan työn on. Mutta sitten kun on tosi empaattinen ihminen, niin siinä on myös vaara se, että sä myös emotionaalisesti uuvut. No, mä ajattelin siinä vaiheessa, kun mulla tuli se työuupumus, että no ei tässä mitään, että mä otan vaan vähän rennommin ja mä en purista sitä mailaa niin paljon, vaan kokeillaan vähän silleen chillimmin. Ja kyllähän se lähti sitten ihan ok jossain vaiheessa. Mutta sitten taas kun elämässä tuli kaikenlaista vastaan yksityiselämässä ja perhesuhteissa, niin se aika nopeasti se tilanne taas kuormittu uudelleen. Viimein mä sitten myönsin itselle sen, että okei, nyt mun pitää tehdä jotain muutoksia, että mä en voi jatkaa tällä tiellä, jos mä haluan oikeasti siitä mun terveydestä ja hyvinvoinnista pitää huolta.
mulla oli tämän koko opiskelujen ajan ja siinäkin vaiheessa, kun mä olin työelämässä siellä opettajan työssä, niin kiinnostanut asuntosijoittaminen. Ja mä ostin mun ensimmäisen omistusasunnon 25-vuotiaana. Eli mä olin tosi tavoitteellinen myös siinäkin sarassa, että mulla kiinnosti sijoittaminen, asuntojen ostaminen. Ja toki se oli mun omaan käyttöön se asunto, mutta siinä vaiheessa mulla oli tosi vahvasti semmoinen ajatus, että ei missään nimessä Airbnb. Se alkoi tulemaan aika isona, niin kuin täällä Rovaniemellä silloin no just silloin 2018-2019 ja niin kuin mä näin sen, mutta mä jotenkin niin kuin olin sitä mieltä, että se ei ole mua varten. No, aikaa kuluu ja hyppään nyt siihen vaiheeseen, kun ensimmäistä kertaa ajattelin, että no pitäisikö tää oma asunto laittaa vuokralla Airbnbihin joululoman ajaksi, kun me puolison kanssa mentiin silloin niin sukulaisille, että se meidän kämppä olisi anyway tyhjä. No sitten, tää oli nyt vuosi 2022 joulukuu. Ja mä olin silloin edelleen siis vielä siellä opettajan työssä ja kokeilin sitä chillaamista ja sitä, että mä en purista sitä mailaa. No, me saatiin tosi hyviä kokemuksia siitä. Mulla loksahti tosi monta asiaa, koska Airbnbissä yhdistyy business, siinä yhdistyy sisustaminen, siinä yhdistyy tämmöinen asiakaspalvelu, kansainvälinen osaaminen. Mä oon aina tykännyt matkustella, mä oon käynyt vaihdossa tai tässä 2 vaihdossa ja reissannut paljon, niin mä tykkään niinku kulttuureista ja matkustelusta ja kielistä. Ja me saatiin siitä tosi hyviä kokemuksia ja tosi hyvää tuottoa myös. Ja se oli meille niinku selvää, että okei, tää asunto, tää pikkuinen kerrostalo 2 jää sitten jossain vaiheessa Airbnb-kämpäksi, kun me muutetaan jossain vaiheessa isompaan kämppään tai omaan kotitaloon. No vuonna 2023, eli tasan vuosi sitten itse asiassa, niin koitti se hetki, että me ostettiin oma kotitalo mun miehen kanssa. Ja siinä vaiheessa sitten se keskustan kämppä jäi Airbnb-kämpäksi. Meni ehkä kuukausi siitä hetkestä. Mä törmäsin jossain somessa suomalaiseen vaikuttajaan, joka vähän ohimennen mainitti, että hän tekee tämmöistä Airbnb-jälleenvuokrausta. Ehkä sillä oli 1 asunto niin kuin jälleenvuokrauksen kautta. Sillä saattoi olla muita kämppiä muuten, niin kuin omistuskämppiä. Mutta se hetki niin kuin loksahti, tai se niin kuin, mulla soitti semmoinen lamppu mun päässä. Mä tajusin, että hei, kun mä olin ajatellut, että mä haluan enemmän niitä asuntoja, mä haluan enemmän asuntoja Airbnbihin mahdollisesti, mutta että mä ajattelin, että se tulee ottamaan vuosia ja vuosia. Mutta siinä vaiheessa mun lamppu syttyi, että ei hitto, että mähän voin vuokrata niitä asuntoja ja laittaa Airbnbihin. No, mä oon tosi nopea käänteissäni ja niin jos mä saan jonkun idean, niin sitten mennään eikä meinata. Joten mä sitten aloin kontaktoimaan vuokranantajia, etin torista ja vuokraovesta yksityisen vuokranantajia. Ja mä en muista, kuinka paljon mä siinä vaiheessa olin niitä kontaktoinut, että oliko se ensimmäinen jopa, joka tärppäs. Mutta se oli mun mielestä ollut niinkö pidempään. Siinä oli ehkä ollut 1 tyhjä kuukausi ja se oli pikkasen kallis se kämppä. Niin mä jotenkin ajattelin, että okei, tohon mä voisin iskeä. Me käytiin sitten neuvottelut sen vuokranantajan kanssa, me soiteltiin, hän ei edes asunut Suomessa, me soiteltiin ja puhuttiin asiasta ja sitten hän suostui siihen, että mä voin vuokrata sen ja sitten oltiinkin siinä tilanteessa, että oli 2 Airbnb-kämppää ja se kämppä alkoi 1. heinäkuuta, 2023, eli tasan vuosi sitten about. No, mulla ei ollut tähän niin kuin mitään apuja tähän jälleenvuokraustoiminnan aloittamiseen, että mä vaan itse niin kuin järkeilin päässäni, että miten mä sen hoidan, miten mä sen teen, mutta ei ollut saatavilla niin kuin mitään tietoa, että miten mun olisi kannattanut se tehdä. No, sitten mulla
oli ne 2 kämppää, mulla alkoi taas syksyllä työt, opettajan työt ja mä niinku se asia rullasi ja mä itse hoidin siivoukset ja kaikki niinku pyykkihommat, kaikki työt mitä siihen liittyy. Ja tuli semmoinen olo, että okei, tuo talvisesonkin lähenee, että pitäisiköhän tässä hankkia lisää niitä asuntoja, kun ne 2 pyöri siinä oikein kivasti. No sitten nyt sitten tapahtui se game changer, eli mä laitoin torissa viestiä yhdestä asunnosta yhdelle vuokranantajalle ja me soiteltiin sitten ja se sanoi mulle ensimmäisenä, että että mistä asunnosta sä olit kiinnostunut, että kun hänellä on useampi asunto vapaana. Mä että mä voisin itse asiassa olla niistä kaikista kiinnostunut. Hänellä oli siis 3 kämppää vapaana. Ja sitten me yksi iltapäivä kierrättiin mun töitten jälkeen kaikki ne 3 kämppää ja puhuttiin pitkät tovit, ummet ja lammet näistä asunnoista ja asuntosijoittamista. Hän oli tämmönen lähellä eläkeikää oleva asuntosijoittaja herrasmies ja päästiin sopimukseen niistä ja yhtäkkiä mulla oli 3 asuntoa, mitkä piti kalustaa ja laittaa ja siinä sitten alettiin toria ja Facebook-kauppaa kyllä niin kuin käymään, että sain ne mahdollisimman nopeasti ja edullisesti kalustettua ja laitettua. Tässä vaiheessa oli syyskuu, syys-elokuu ja mä hoksasin sen, että mä en voi jatkaa tällä lailla, että mä haluan niin kuin jatkaa näiden asuntojen kanssa. Mä haluan kasvattaa tätä, mä haluan olla yrittäjä. Joten mä päätin hakea virkavapaata mun ammatista, eli opettajan työstä. Ja olen ollut virkavapaalla siitä syksystä saakka, ja se jatkuu vielä nyt sitten ensi vuonna, tai niin kuin ensi lukuvuonna. Ja sitten pikkuhiljaa se talvi lähestyi, ja asuntoja hankittiin tasaiseen tahtiin lisää. Se tuntui paljon helpommalta se neuvottelu, kaikki sujuu hyvin. Alkoi löytymään omia prosesseja niihin kalustamisiin, Ikeassa käyntiin, kaikkeen tämmöiseen. Ja yhtäkkiä mä olin siinä tilanteessa, että mä oon täyspäiväinen yrittäjä. Mulla on yritys, mitä mä haluan kasvattaa. Mulla on yritys, minkä mä oon nopeasti kasvattanut. Mä perustin osakeyhtiön marraskuussa 2023. Eli mä aluksi tein yksityishenkilönä, mutta sitten mä jatkoin siitä sitten niinku, osakeyhtiönä. Ja siitä se sitten niin kuin lähti rullaamaan ja sitten saatiin apuja siivoukseen kevytyrittäjien kautta ja nyt sitten ollaan siinä tilanteessa, että ensi sesonkin lähestyy ja katsotaan taas lisää kämppiä ja niin kuin laajennetaan toimintaa. Mutta nyt kun mä niin kuin mietin taaksepäin, niin siellä on paljon ollut semmoisia niin kuin haastavia hetkiä, vaikka se, että kun mulla on ollut se työuupumus, mulla on ollut se olo, että mulla on täysseinä vastassa ja mä en tiedä mihin mä niinku tästä meen, että meenkö mä siitä seinästä läpi vai mihin mä niinku käännyn. Ja on ollut todella epätoivoisia aikoja. Mulla on ollut semmoinen olo, että musta on vaikka kuinka paljon potentiaalia ja osaamista, mutta mä en niinku tiedä, että mihin mä saan sen hyödynnettyä. Siinä opettajan työssä mua myös niinku harmitti se, että sä et niinku se on vähän sama kuin missä tahansa palkkatyössä, että vaikka kuinka hienosti sä teet sen työn, kuinka ahkerasti, kuinka tehokkaasti, niin sä et silti saa sen parempaa palkkaa tai sen parempia työetuja, vaan se sama palkka on kaikille. Ja se ei jotenkin niin kuin motivoinut mua, vaan mulla oli semmoinen olo, että mä haluaisin tehdä jotain semmoista, missä mä oikeasti pääsen näkemään sen mun työn jäljen ja se mun työpanos tuottaa jotain. Mä koen, että opettajan työ on antanut mulle ihan hirveästi niin kuin resursseja tähän yrittäjyyteen, niin kuin kaikenlaista projektinhallintaa ja ihmissuhdetaitoja ja kaikkihan se meidän niin kuin eletty elämä näkyy meissä, että ei mikään ole niin kuin hukkaan heitettyä, enkä mä sillä tavalla todellakaan ajattele, vaan mä ajattelen sille, että en mä ois tässä ilman niitä kokemuksia, mitä mulla on ollut. Ja missä taas me voin olla vaikka vuoden päässä tai 2 vuoden päästä tai 5 vuoden päästä, niin sitä ei kukaan tiedä. Mutta se kaikki niin se polku, se kaikki eletty elämä on niin siinä matkassa.
Ja sitten kun se yritys oli perustettu ja yritys lähti rullaamaan, niin se oli oikeasti ihan niinku jopa semmoista niinku huumaavaa se olo, että niinku, kun oli semmoinen olo, että nyt minä saan itse määrätä mun elämästä, mä saan itse tehdä tätä bisnestä ja mun työtä niinku omilla ehdoilla. Mä pystyin kehittämään sitä, mä itse kannoin vastuut, mutta mä itse myös niinku sain tavallaan ne kiitokset siitä hyvin tehdystä työstä, niin asiakaspalautteina kun sitten tietenkin myös tuloksena. Ja se on jotenkin niinku, niinku nyt, kun miettii, niin on silleen, että no ei mulla ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin olla yrittäjä. Että niin kuin sanoin silloin aluksi, että mä olin ajatellut, että mulla ei ollut mitään toiveammattia, koska mä en niin kuin nähnyt itseäni missään semmoisessa tietyssä lokerossa, vaan silloin kun sä oot yrittäjä, niin sulla on niin kuin oikeastaan kaikki ovet avoinna. Sä voit ihan mitä vaan sä haluat tehdä. Sä voit kehittää sun toimintaa, sä voit ottaa uusia niin kuin osa-alueita sun yritykseen. Että se ei vaan sopinut mulle, että mä olisin ajatellut, että on joku yksi lokero, mihin mä menen. Sitten se yrittäminen, niin kuin, se toi mulle ihan sikana uutta itsevarmuutta. Että se työuupumushan on niin kuin henkisesti, varsinkin semmoiselle suorittaja-ihmiselle, niin se on jotenkin tosi, ei nyt ehkä nöyryyttävää, mutta siitä kokee semmoista isoa häpeää ja jotenkin semmoista epäonnistumisen tunnetta. Niin sitten sen jälkeen, kun sai tommosen kokemuksen, että oikeasti niin kuin asiat rullaa ja itse saa ne asiat toimimaan, niin se oli jotenkin tosi niin kuin eheyttävä kokemus myös. On nyt paljon niin kuin kuullut sellaisia tarinoita, että osalla voi mennä niin kuin se yrittäjyys, niin kuin varsinkin uuden yrityksen perustaminen niin kuin jotenkin vähän niin kuin yli ja siitä tulla semmoinen työuupumus, mutta sitten taas mulla, kun se on jo niin kuin taustalla, niin mä kyllä tunnistan ne merkit itsestäni, plus mä tiedän, että tavallaan tää on semmoista työtä, minkä mä niin kuin takana mä seison täysin, niin mä en myöskään siihen uuvu sillä lailla, että mä tekisin jotenkin niin kuin arvojen vastaista työtä. Kun fakta on vaan se, että siellä opettajan työssä sulla on aina semmoinen olo, että sä et pysty tekemään sitä kaikkeas, koska siellä on resursseista pulaa ja sulla on niin kuin huonosti voivia oppilaita, niin sulla on semmoinen olo, että sä et pysty tekemään sitä sun työtä niin hyvin, kun sä haluaisit sen tehdä. Silloin kun mä lähdin Airbnb-bisnekseen tai niiden ensimmäisten asuntojen kautta, niin mähän opiskelin ihan hullut määrät tietoa. Mä olin todella kiinnostunut tästä toimialasta. Mä opiskelin kaikki mahdolliset ilmaiset materiaalit, mitä mä löysin. Mä ostin myös maksettuja koulutuksia ja mulla oli semmoinen olo, että mä haluan mä olin varma, että mä tuun menestymään tässä, mutta mä halusin vielä tavallaan, että se ei vaan riitä, että sä haluat jotain, vaan sun pitää oikeasti tehdä ja ottaa niitä askelia sitä kohti, että sä pääset niihin sun tavoitteisiin. Ja nyt on kesäkuu 2024. Meillä on tällä hetkellä 12 kohdetta Airbnbissä ja uusia kohteita on tulossa ensi kaudelle. Niin omia jälleenvuokrauskohteita kuin sitten hosting-kohteita, eli tämmöisiä provikkakohteita. Ja mulla on tosi itsevarma olo siitä, että mihin pisteeseen mä oon päässyt ja millaisista lähtökohdista myös. Että mulla ei ole ollut tässä takana mitään sijoittajia tai ketään semmoista niin isoa semmoista tukiverkostoa tavallaan, että ainoastaan se lähipiiri, joka on auttanut, mutta että ei ole ollut ketään sijoittajia tässä mukana, vaan me ollaan investoitu uudestaan sitten kaikki se saatu tuotto niihin uusiin kohteisiin, eli siihen kasvuun. Ja sen takia mä koen, että me ollaan tässä tilanteessa tällä hetkellä, koska me ollaan rohkeasti lähdetty tekemään asioita ja rohkeasti menty eteenpäin.
Ja yrittäjänä sun pitää vaan niin kuin tarttua niihin tilaisuuksiin, mitä sun eteen tulee. Koska ne ei välttämättä tule enää toisten. Ja kiitos, kun oot päässyt tänne asti tässä videossa. Mä toivon, että tämä tarina on antanut sulle jollain tavalla uskoa ja toivoa tulevaisuuteen ja siihen, että myös sinä pystyt ihan mihin sä vaan lähet ja ryhdyt ja uskot rohkeasti ittees. Jos sulla kiinnostaa Airbnb-toiminnan aloittaminen tai laajentaa sitä sun jo mahdollisesti olemassa olevaa toimintaa, niin katso tämän videon kuvaus, niin löydät sieltä vähän lisätietoja. Moikka!